Joopa joo. Se on 8. päivä joulukuuta ja siellä on ukkoja tuolla kuorma-autossa työmiehiä, niin makkoavat riippumatoissa tuolla lavalla. Se voi vähän pyöräyttää, jos sattuu tulemaan äkkipyssää. Ollaan tässä Antongin vähän takamailla. Itäisillä takamailla ja en oikein tiedä mitä aluetta tämä on, miksi tämä on nimetty, mutta. Mennään kahtoon, tuossa on yksi temppeli, siellä saattaa olla apinoita. Astutaan vähän niin kuin meikäläisen epämukavuusalueelle. Käydään kaahtomassa. Ne on todennäköisesti kuitenkin siellä temppelillä ainakin iso osa, niin on kiinni tälleen häkkilöissä, mutta oho, sehän otti oikein kunnon kiihdytyksiä. Täällä näkyy kyllä noita varavatasia aika usein. Mennäänpäs tuosta. Puukäännöksen kautta. Tämmöstä perusmaalaismaisema-aluetta tämä on. Kastelukanava menee ja kastelukanavan molemmin puoli on tie. Talo siellä, toinen täällä. Pieniä kujia lähtee tuonne vasemmalle päin. Ja siellä on lisää taloja. Näkyy olevan joku auton romuttamokin tuossa. Jonkun talon pihassa on hirveästi auton romuja. Ei ole tällä tiellä, ei ole mitään tien numeroa. Taitaa olla joku nimi, mutta ainakin tuossa äsken mitä oli kylttiä, niin on niin ruosteisia, että ei niistä saanut mitään selvää. Katon tuosta GPS:stä, niin sekään ei tiennyt tälle tielle numero. Mutkasta varoittelua nuo tärymerkit. Mutta tämä on kuitenkin menneet tuossa Aasian Highwayn rinnalla tämä tie, niin kuin jos Antongista tullaan Aasian Highwaylle, eli tielle 32, niin sen Aasian Highwayn itäpuolella kohti etelää männä. Maharat olisi vasemmalle ja poliisistationi. Ei myö nyt sinne männä. Nyt oli tuossa paikan nimi kyltti, niin tää on semmonen paikka kuin Ban Mai. Onkohan tää jo lie ajuttajan puolta? Siinä olisi ollut varmaan sekin, mutta en kerennyt lukkea. Luultavasti tämä on niinku ajuttajan puolta jo. Ainakin se temppeli, mihinkä ollaan menossa, niin, se on ajuttajan puolta. Meiltä jos lähdetään ajuttajaan, niin mennään etelään. Jos mennään ajuttajan kaupunkiin, mutta ajuttaja on sen verran laaja provinssi, että sitä on täällä pohjoisessakin. Ollaan Antongista pikkusen alespäin. Tiet näköjään kapeenoo täällä.
rupeaa tulemaan näitä pikkukauppoja täällä. Siinäkin on öljyjä vaikka mitä myynnissä. Näkyy olevan kaksi tahti öljyä ja mopo moottoröljyä. Ja päästäänköhän me tästä ollenkaan läpi? Minä en muista kyllä yhtään, että mitenkä tämä männö. Mutta luulis pääsevän, kun tässä männö tämä kaastelukanava, niin nämä on yleensä tämmösiä, että molemmin puolin männö tie sitä. Minä olin tuolla nimittäin tuolla Antongin puolella jo tuota ihan aamusta, mutta nyt on vähän niinku työt suoritettu ja ollaan vappalla. Voidaan mennä minne halutaan, niin ajattelin käydä kahtomassa, että onko siellä apinoita siellä temppelillä, kun ihmiset puhuu. Se on sen niminen temppeli kuin Wat Khai. Ukko näytti, että menetkö siitä. Täällä on oikein loistoparkkeerauksia taas. Kahta puolen tietä. Tytöt laittaneet mopot. Tai en tiedä, oliko ne nuo tytöt. Tuossa ainakin kaksi tyttöä istui syömässä, niin siitä vaan päätteli. Nämä on pirun teräviä töyssyjä. Hiljentää kyllä mielellään, että ei jää puttole hampaista paikat. Ja mitsusta osaat. Joudutaan ajamaan vähän eteenpäin. Siinä oli tuossa, se on nimittäin tuon kanavan tuolla toisella puolella. No nythän rupes tulee ihan kunnon tietä. Kanavan tuolla toisella puolella se temppeli ja siinä on silta ja siellä on nähtävästi kuorma-auto levinnä. Olivat sitä rassoumassa siinä sillalla, niin siitä sillalta ei pääse mihinkään. Se on tukkina koko homma. Etitään täältä toinen ylityspaikka. Sehän on tietenkin mahdollisimman kaukana. Ei ole vielä näkynä muuta kuin noita moposiltoja. Tulin sitä varten niin kuin tätä puolta, kun tuolla alkupäässä, niin tämän puolen tie, niin se on paljon isompi. Ajattelin, että mahtuuhan siinä sitten tuota kääntymään, mutta eipä mahtunutkaan, kun se kuorma-auto oli siinä. Nyt jo näytti, että tuossa on kääntymispaikka, mutta ei ollut. Ei pääse mitsulla ihan, ei on niin. Siinä on kääntymispaikka kyllä. Mennäänpä siitä. Siellä niitä apinoita on. Minä joudun ottaan tästä ääniraajan pois. Kyllä tuossa on musiikkifestivaalit jotkut tuossa naapurissa. Loppu ainakin vähäksi aikaa musiikin soitanto, niin tuota ihmettelemään päästään noita apinoita. Minulle sanottiin, että ne on häkissä täällä, mutta
Eipähän nuo nyt kovin häkkieläimiltä näytä. Ne on saanut vihanneksia. Evääks. Tää on muutenkin ihan hienon näköinen paikka. Tuohon on tehty vähän niinku tommoset keinokalliot. Niille tuli tappelu noille apinoille tuolla. On niitä täällä vaikka kuinka ja paljon. Mikähän vähe tämä on? Tämä on hulikopteri. On täällä vähän erikoisia juttuja. Sielläkin on yksi veijari tuolla alla. Ei viti mennä kiusoamaan. Siinä on kukko ja riksa täynnä. Siellä on koulu tuolla takana. Täällä on joku elämäntaiteilija ollut. Niin kuin monesti ennenkin puhunut, niin temppelialueella monesti niin on näitä tosi vanhoja puita, niin kuin tuossakin. En tiedä mitä puita nämä on, mutta monenlaisia löytyy yleensä. Tuostakaan ei yletä kädet ympäri, jos sitä kaahtelo. Tuolla on tuommoinen katos noille apinoille, missä roikkuu mopon renkaita tuolla katossa, niin saavat kimpoilla siinä. Siellä on näköjään joku tosi vanhan puun kaato-operaatio menossa. Vai ransiiko ne vaan oksia siitä, en tiedä. Kävelläänpäs tuosta ympäri, niin katsellaan minkälainen paikka tämä on. Siinä olisi paikallista käsityötä myynnissä. Tämä aika hiljainen paikka näkyy oleva. Loppu musiikki, niin rupesi vähän tuo moottorsaha häirihtämään, mutta meidän on tultava sen kanssa toimeen. Täällä on patsaita, mutta yksi on vähän keikahtanut. Siltä on mennyt niskat nuriin. Täällä on samanlaisia patsaita näköjään kuin tuolla. Vat Muangilla, missä ollaan joskus käyty tällä kanavalla. Kertoo tästä buddhalaisesta, jos elää niin elämän väärin, että mitä siitä seuraa. Siinä kiehuu ihmisiä padassa ja joo, täällä on vähän samanlaisia patsaita. Näitä on paljon täällä. Joo, ja ihankin samanlaisia on. Tuossa on tuo esimerkiksi tuo, että täälläkin on näitä apinoita. Tämmönen näin on siellä vain Muangillakin samanlainen, mutta täytyy pitää kamerasta tarkkaa huolta.
ne huomas minut, niin ne lähti seuraamaan. Ne ajattelivat, että onkohan ukolla antaa ruoko. Ei kyllä nyt oo. Täältä ei pääsekään ympäri. Minä sanoin äsken, että mennään niin kuin meikäläisen epämukavuusalueelle, niin minä en tykkää noista apinoista yhtä. Ne on vähän liian röyhkeitä ja monesti yrittävät uija liiveihin. Siinä on vanhoja kelloja. Tuommoisia soittokelloja ja vanhoja puimakoneita. Minkähän takia nuo yhdet patsaat on tuolla häkissä? Niin on, se voi olla, nuo on niin ohkaisia nuo patsaat, että kaatuu, jos tuota apinat niihin kiipeilee. Tämä on ihan hieno paikka kyllä on. Monenlaista juttua on täällä. Äsken tässä oli apinoita pilvin pimmein tässä pihassa, mutta nyt ei näy yhtään. Yksi männöö tuolla kaukana jolokottello. Täällä on joskus särkynä enemmänkin patsaita, kun tuossa on seebrakin. Ihan kappaleena. Siinä on nainen, millä on isot viikset. Jätkät lekotteloo täällä varjossa. Yksi apina taitaa olla pieniin päin, kun on niin iso maha. Mitä jätkä? Mitä jätkät? No niin, täällä alkoi sitten tuota niin suvun jatkamistouhut. Ohi menne vaan keskellä tietä. Jätkät minulle huutelo. Ei ollut nyt minulla antaa teille mitään ruokaa. Sitä paitsi innostutte liikaa, jos antaa ruokaa. Me lähdetään eteenpäin. Te kerkiä mitsu liikaa tuossa kuumenemaan auringonpaisteessa, kun täällä ei oikein ollut missään parkkipaikka. Joo, siitä myö lähdetään etenemään ja pit laittaa kyllä pohottimet täysille. Ei ollut kuin hetken mitsu tässä, niin tuota kyllä on kuuma. Se on suljettu autoliikenteeltä tuo temppelin piha. Siinä on tuota niin puomi eessä. Ei saa aijaa sinne. Wat Hong näyttää kyltti. Lähetään samaa tietä takaisin mitä tultiinkin. Joo, nyt tullaan tähän isommalle tielle. 3267 näkyy olevan numero. Numero, olisikohan siinä ollut tämänkin tien numero, en tiedä. Elikkä me mennään tästä nyt Angtongiin. En vihtinä lähteä tuolta niinku eteenpäin menemään, kun jos olisi sieltä mennyt, täälläkin on näköjään Diu-kauppa. Tuossahan voisi joskus poiketa tuo helppo, kun ei tarvii mennä mihinkään kauppakeskukseen sisälle. Tää on pikkusen täällä Angtongin sivussa.
Tää on nähtävästi niinku maharati aluetta tämä. Missä ollaan? En oo kyllä ihan varma. Vaan it tulee sitten tuolla toisella puolen 32 tietä. No niin, nyt mä näen molemmilta puolilta ohi. Rekka puottaa kuin viimeistä päivää. Taitaa olla possujen kuljetusauto. Kun on kahdessa kerroksessa, tuossa on välikerros. Ensin se puotti mahdotonta vauhtia ohi tuo rekka ja nyt se jäi tuohon sitten junnoomaan hissukseen. Ja keskikaistalle. Aurinko paistaa kuumasti. 33 astetta näyttää lämpömittari. Vaikka pitäisi viileätä kautta mennä. Nyt on ollut vähän niinku tuota, silloin alakuun, kun viileä kausi vähän niinku rupes alakamaan, niin. On aika viileitäkin keliä jo, mutta sitten se palautuu, että ei männykkään enää viileäksi. 368 ajuttaja lukkoo siinä. Sinnehän myö männään sinne suuntaan. Vähän niinku tuota viileäkausi otti takapakkia. Tulkin lämpöisiä ja var pientä vesisatteen roiskaustakin. Mutta nyt näyttää, seuraavan viikon sääennuste näyttää, että tuota ei oo satteita luvassa. Äkkiähän sekin tietenkin muuttuu, mutta ainakin tällä hetkellä tilanne on se. Mennäänpäs taas sinne Tannin firmalle. Kahvin juontiin. Tulin tuosta 309 kautta kotia. Angtongin kautta. Siellä on lehmä keskellä tietä. Ne on tuolla pusikossa nuo lehmät näköjään. Ne on tästä oikealla olevasta talosta nuo lehmät. Niillä on tässä isot maat tässä. Itse asiassa tuo mehtä, mitä tuossa on, niin se on Kamlankornin mehtiä, mutta sitten nämä pellot, mitä täällä takana, niitä on varmaan 150 raita siitä, niin paikallisesti suurtilallinen niin sanotusti, vaikka Suomessa olisi aika loppujen lopuksi pienikin tila. Täällä ei ihan mahdottoman isoja nuo tilakoot oo. Joopa joo, semmoista touhua oli tänään Taimaan pamokissa. Katseltiin vähän apinoita ja sen semmoista. Nyt noista aikaisemmista kommenteista, ei tämän päivän kommenteista, mutta tuota niitä aina viikonloppuna jostain tunnetusta syystä, niin ilmenee kaiken näköisiä kommentointeja ja tuota, joskus minä niihin puutun ja joskus en. Tällä kertaa puutuin. Lähinnä semmoiseen niinku turhanpäiväiseen päivänselvistä asioista inttämiseen puutuin. Puutuin tällä kertaa ja tuota,
se asia on nyt käsitelty. Ja on siellä vähän muitakin outoja kommentteja, mutta. Ne pysyykön siinä vielä paikallaan. Semmosta. Ja iso uutinen on ollut nyt, kattelin tuossa justiinsa kun söin lämpöisiä voileipiä tuossa iltapalaksi, niin kattelin noita päivän lehtiä, niin siellä on ollut nyt mahdottoman iso uutinen Suomessa tuplapurista ja linnanjuhlilla. Aikaisemmin on ollut sarjakakkaaja ja sarjasyömäri, mitkä on nekin molemmat lähtenä maksamatta laskua, mutta sanovat, että tuplapuristaja oli ihan reiluja rentoukkoja, osas tanssahella ja kaikkea semmoista. Täytyy sanoa, että kaikesta ne keksii kyllä uutisen tynkää. Joku on eksynä jonnoa linnanjuhlissa 2 kertaa. Ja eipähän siinä sen kummempaa. Tässä oli meidän tämänpäiväinen video ja me pallaillaan huomenna. Huomenna taas asiaa uusi video. Huomenna lähdetään ehkä vähän tien päälle, mutta poikkeuksellisesti minulla piti olla ihan muunlaisia tienpäällishommia, mitä olin vähän suunnitellut, mutta poikkeuksellisesti lähdetään nyt ihan hupimatkalle 3 henkilön voimin, jos se nyt vaan toteutuu tässä, niin katsotaan huomenna semmoista. Tälle päivää ei muuta kuin kiitoksia kaikille tilloojille ja peukuttajille ja kommentoijille ja tilakkeja kanavaa, se ei maksa mitään ja perinteisesti tälle päivää se on moro.